Tiesitkö, että monet ihmiset elävät korkeiden verensokeritasojen kanssa huomaamatta, että se voi hiljalleen heikentää heidän energiatasoaan, aineenvaihduntaansa ja jopa jaksamistaan arjessa? Huolestuttavinta on se, että vaikka ruokavaliota yritetään parantaa, makeisten syömistä vähennetään tai liikuntaa lisätään, keho voi silti joutua kamppailemaan yksin pitääkseen verensokerin tasapainossa. Juuri tästä syystä luonnollinen ravintolisä Glucotex on viime aikoina alkanut herättää niin paljon huomiota. Tässä videossa selitän sinulle, miten se toimii, mitä sen koostumus sisältää tarkalleen ja miksi niin monet ihmiset ovat alkaneet kokeilla tätä luonnollista tukea verensokerin hallintaan ja energiatasojen talauttamiseen. Mutta ennen kuin jatkamme, Glucotexin virallisen sivuston linkki löytyy videon kuvauksesta, koska on tärkeää käyttää vain oikeaa sivua varmistaaksesi alkuperäisen tuotteen ja siihen kuuluvan yksinoikeudellisen takuun. Kiinnitä tähän nyt erityistä huomiota. Glucotex on kehitetty luonnollisten ainesosien yhdistelmästä, jotka toimivat yhdessä tukien kehoa ylläpitämään tasapainoisia verensokeritasoja ja tukemaan energiantuotantoa. Yksi tärkeimmistä ainesosista on Gymnema sylvestre, joka tunnetaan kyvystään vähentää sokerin imeytymistä solistossa sekä hillitä jatkuvaa makeanimoa. Toinen tärkeä ainesosa on kromi, joka auttaa suoraan parantamaan insuliiniherkkyyttä ja tukee elimistöä hyödyntämään glukoosia tehokkaammin. Lisäksi koostumus sisältää diotiinia, joka osallistuu ravinnon muuntamiseen energiaksi, mikä on erityisen tärkeää niille, jotka kokevat usein väsymystä päivän aikana. Eikä siinä vielä kaikki. Glucotex sisältää myös kanelia, joka yhdistetään verensokeritasapainoon ja sydän- ja verisuoniterveyteen, sekä sinkkiä, joka tukee haiman toimintaa ja aineenvaihduntaa. Ainesosat kuten mannaani, lakritsijuuri ja katajanmarjat täydentävät koostumusta antioksidanttisella vaikutuksellaan ja tukevat kokonaisvaltaista aineenvaihdunnan tasapainoa. Kyse ei ole siis pelkästään verensokerista, vaan koko elimistön toiminnan tukemisesta. Toinen tärkeä tieto. Glucotexista ei ole yleisesti raportoitu haittavaikutuksia, ja monet ihmiset ovat jo kokeilleet sitä luonnollisena vaihtoehtona verensokerin tasapainottamiseen ja energiatasojen parantamiseen. Lisäksi ravintolisällä on yksinoikeudellinen takuu, mikä lisää turvallisuuden tunnetta niille, jotka haluavat kokeilla sitä. Kerro minulle yksi asia. Onko sinullakin vaikeuksia pitää energiatasosi tasaisena päivän aikana tai hallita makeanimoa? Jos näin on, Glucotexiin tutustuminen voi olla hyvä vaihtoehto. Virallinen linkki löytyy videon kuvauksesta, jotta voit siirtyä sinne turvallisesti. Ja jos tällainen sisältö auttaa sinua ymmärtämään tarkemmin luonnollisia ratkaisuja terveyteen ja hyvinvointiin, muista tilata kanavaa ja jakaa tämä video myös jollekin, joka tarvitsee tätä tietoa.